Tässä meillä on mökin, Kapasaarimökin sisäpuoli. Eli tämän vuodessa pystyy levittämään. Samoin kuin tämän tässä. Ja tässä on sitten keittiönurkkaus. Tässä on Kapasaaren keittiönurkkaus. Ja tuolla on tosiaankin meillä semmoinen erikoisuus tässä saaren keittiönurkkauksessa, että täältä tulee saunan puolta, tulee tästä lämmin vesi tai semmoinen vesi, mikä nyt sitten saunaa lämmittää, niin minkälainen sieltä vesisäiliöstä tulee, että siinä ei ole semmoista painevettä, vaan niin kuin, että se tulee omalla paineella. Ja tässä on sitten kaasuliesi ja pullo on tuolla sitten tuolla ulkopuolella. Täällä on astiakaapi. Täällä on sitten valopiste on tuolla. Että sitten tuolla ylhäällä. Ja tässä näkyy sitten, mikä näkymä on sitten tuonne järvelle ja laiturin puolelle. Tässä meillä on varava takka. Ja tuolla on sitten pelti, mikä pitää aina muistaa pitää auki. Tässä on sitten käynti tänne ulos. Tuolla on grilli. Katos, missä on kaasugrilli. Tuossa on puugrilli. Kierrätysmateriaalista tehty. Ja tästä mennään sitten saunan puolelle. Laveri. Tuosta tulee sähköt saunaan ja täällä on sitten sähkövalaistus. Normaali puusauna. Ja tässä täytyy muistaa sellaiset asiat, että kun lämmittää puusaunaa, niin tämä säiliö pitää olla aina täynnä, koska tästä putkesta tulee vesi sinne keittiön puolelle. Samoin, että tämä pitää olla aina sitten täynnä. Että tämä kiusrunko ei pala puhki. Ja kerkesin kivet on sitten ihan mahdottoman hyvät löylynantajat. On tuollainen pertunmaalainen yritys. Täällä on sitten kaasujääkaappi. Ja siinä on kaasupullo on siinä vieressä. Täällä on sitten grillikatos. Polkua myöten päästään tänne. Elikkä tässä on ihan normaali kaasugrilli, sitten vähän työtasoa ja sitten pöytäryhmä. Tästähän sitten nähdään tämä meidän näkymä tuonne laiturille. Aika suosittu kuvauskohde. Tämä aurinko paistaa niin kuin tuolta alkaa paistamaan ja ilta-aurinko laskee sitten tuonne päin. Tuolla on lokankivet on tuolla edessä. Tää on aika kiva kohde. Tää saarihan on semmoisen reilun puolen hehtaarin saari, että tää on nopeasti kierretty ympäri, jos näin haluaa. Tuolla on sitten se meidän aurinkopaneeli kennojärjestelmä. Mennäänpäs tästä sitten vielä katsomaan aitta ja ulkohuussi. Tässä vielä näkyy tää sauna, nurkkaus ja jääkaappi. Ja kaasu
lieden pullo on tässä takana. Ja sitten tästä saa vedettyä järviveden sitten tuolta putkea myöten tulee noihin saaveihin, minkä voi sitten käyttää saunassa tai sitten tässä kota vesi lämmityspisteessä. Tässä tosi nopeasti kyllä sitten niinku lämpiää myös vesi. Täällä on se meidän aitta. Täällä ei ole sähkövaloa, vaan ihan kynttilävalo systeemillä. Ja siinä on kerrossängyt ja sitten tämän pystyy vielä levittämään tämän vuodessohvan. Eli nyt olemme tässä aitan nurkalla. Tuolla on venepaikka. Täällä on puuliitri ja ulkohuussi. Ja tänä vuonna 2020 keväällä oli niin huonot jääkelit, että me ei saatu tänne tuotua tällä kertaa puita. Tällä vielä vähän on puita, mutta muuten ne tuodaan sieltä autopaikalta sitten huoltokäyntien yhteydessä. Täällä on ulkohuussi. Tämmönen keltainen kuin sininen kokonaisuus. Täällä on tuo biokomposti, mihin voi laittaa biojätteet.